ollaan nyt Konstan kanssa matkalla Ruisrockiin ja Turkuun. Sieltä sitten Ruissaloon. Me lähdettiin vähän aikaa sitten. Mietin, että tämä video menisi ihan turhaksi tämmöiseksi lässyttämiseksi, niin me tehtiin Konstankaan lista, että mitä te tarvitte festareille, kun te olette menossa. Ja koska minähän olen festareiden konkari, koska mä olin festareille ensimmäisen kerran 2011, eli Ruisrockissa, ja mä en ole käynyt missään muussa kuin Ruisrockissa ja Weekendeissä. Missä... Melkoinen konkari. No olen! Missä oot käynyt? No en mä kyllä käydä kuin Ruissi, Provinssi, Tuska, Imperaikon ja jotain. Oot sä vähän enemmän käynyt kuin me. Mutta niin, me tehtiin listaa, että mitä tarvitte. Ja ensimmäinen asia on vaatteita, joka on aika niin itsestäänselvyys, koska siellä tulee aina kylmä jossain vaiheessa, koska Suomi. Toinen asia on rahaa. Koska mulle kävi esimerkiksi Ruisrockissa kerran niin, että siellä ei ollut silloin vielä niitä korttimaksumahdollisuutta. Ja sitten mulla oli pelkkä kortti ja en sit saanut ruokaa. Tai sain loppujen lopuksi, mutta siinä oli ihan sairasta säätämistä. Joten rahaa kannattaa aina olla käteistä. Sitten kamera. Se on tärkeä, mutta jos näkee pienenkin mahdollisuuden siihen, että se voi mennä paskaksi, niin ei kannata ottaa. Mutta esimerkiksi meilläkin on kameralaukku, ja kameralaukku aika hyvin suojelee tuota kameraa, joten se on ihan kätsy. Jos te menette teltta-alueelle, tai siis leirintäalueelle, niin ottakaa telttamakupussi ja makualusta. Mä en ole ikin itse ollut missään leirintäalueella, koska itsehän asun Turussa, niin mä en ole ikin tarvinnut mitään tuollaista teltta-aluetta, maksaa ihan turhan sellaista. Kaikki aina sanoo sitä, että pitää ottaa kondomeja mukaan, koska rakkauden kesä 2014! Ja sitten näin, elikkä ehkäisykuntoon, muistakaa se. Ja kortsut kuuluu aina kaikkiin noihin festaripaketteihin ja festareilla ne jaetaan kortsoja, koska emme halua tauteja meihin. Eli lapsia. Niin, sit sadetakki on aina hyvä, mut yleensä festarialueella jaetaan niitä tai sit myydään. Yleensä on 5 €, kannattaa ostaa tarjoustalous, se on 2 €. Aina mä maksoin kyllä viimeksi vaan 2 €. Sadetakki on hyvä, koska ettei meikit mene pilalle, ettei hiukset mene pilalle ja ettei laukku kastu. Ja se on ihan sama, jos sulla on sadetakki päällä, että näytät rumalta, koska kaikilla muillakin on sadetakki päällä, eli kaikki näyttää rumilta silloin. Yks mikä jäi sit listasta, niin jos on paskakeli, niin kumisaappaat. Joo. Se on helvetin hyvä festari. Joo. Kumisaappaat on hyvä, koska esimerkiksi Ruissi on semmoista aluetta, että siellä on ihan sikan kaikkea, niin kuin, tai että se maaperä on semmoista mutaista, sitten kun siihen tulee vettä, niin sitten kun sulla on jotkut hienot valkoiset tennarit jalassa, niin se ei toimi. Ja sitten kaikista tärkein, eli festarilippu, kannattaa aina ottaa mukaan. Mulla on kerran Weekendeissä viime vuonna käynyt niin, että me oltiin mun kavereitten kanssa jo Kalasatamassa. Me oltiin just siinä porteilla. Ja sit mä löysin siinä kohtaa, että mulla ei ole lippua. Ja mä suoranaisesti lensin metroon ja menin kotiin ja lensin takaisin, koska mulla meni niin paljon hermo. Mut se on ärsyttävää, jos on, varsinkin jos asuu kaukana sieltä festareista, niin festarilippu kannattaa aina ottaa mukaan, koska se kyllä vituttaa. Mutta siinä ehkä pärjäätte näillä eväillä. Jos te olette tulossa Ruissiin ja näette meidät siellä, niin tulkaa ihmeessä moikkaamaan, koska mulla on tullut nyt ihan sikana kysymyksiä, että saako sua tulla moikkaamaan? Saa. Aina saa moikata. Aina saa tulla moikkaamaan. Pitäkää superkivaa festaria, jos te olette menossa johonkin ja nähdään Ruississa. Bye bye!